No niin, morjesta vaan kaikille. Piti alun perin tehdä tämmönen suu kiinni video, eli hiljaisuusvideo, missä mä en höpöttele ollenkaan, mutta ei sitä pysty olemaan hiljaa, jotenka tästä lähtee papupatta soimaan. Joo, tuli hankittua tämmönen Luxen Minipeak XL teltta ja oli vähän ajatuksena se, että tällä lähtisin mahdollisesti ensi vuonna 2-3 viikon kalastusvaelluksille jonnekin todellakin pohjoiseen. Ja mikä sen parempi, nyt on syyskuun loppuhetkiä tässä vietetään ja on aivan mahtava keli, niin mikäs siinä, päätin lähteä merenrantaan sitten vähän testaamaan tätä telttaa. Täällä on tämmönen aivan mahtava keli tänään ja vietetään yksi yö täällä merenrannalla ja yritetään saada pikkasen kokemusta tähän telttaan sisälle ja katsotaan, että mitkä mun mielipiteet on sitten tästä Minipeak XL:stä videon lopussa sitten. Ajatuksia vähän siitä. Tähän tosissaan saa kaminan laitettua tähän pikkutelttaan sisälle ja se mun Gestoven XL-versio, niin se on aikamoinen mörökölli tähän telttaan. Saa nähdä, pitääkö hankkia sitten vähän pienempi titanikamina. Tää itsessään tää teltta painaa semmonen 2,3 kiloa. Olisikohan se ollut tän telttakepin kanssa, joka ei tuu tän telttapaketin mukana. Mutta joo, eipä siinä. Koeajossa tällainen teltta ja näitä alkaa pikkuhiljaa näitä telttoja ole nurkat täys, että saa nähdä, pitääkö rupeaa jossain kohtaa näitä käytettyjä telttoja sitten jakelemaan katsojalahjana pois, että ehkä jollekin niistä on hyötyä. Katsotaan niitä sitten jossain kohtaa. Ajatus pikkasen kypsyy. Joo. Tosissaan niin kampiainen. Mutta joo, vietetään yksi yö täällä merenrannalla ja testataan tätä telttaa tosissaan, että miten se pärjää. Vettä ei ole luvattu kyllä, mutta kirkkaata keleä, joten yritetään saada vähän linnunrataakin kuvattua tuossa timelapse-videoon. Se on aika hienoa. Hienoa, jos ensimmäistä kertaa onnistuu siinäkin, että saisi joku oikein upean kuvan aikaiseksi, mutta katsotaan miten menee. Tervetuloa uuden videon pariin.
Tulee kyllä hieno ilta. Tässä syönyt oikein hyvin paistettua maksalaatikkoa ja suppilon vahveroita. Eksoottinen yhdistelmä. Aina ja puolukka puuttuu sieltä joukosta, mutta ehkä sitten ensi kerralla. Nyt vielä kupillinen kahvia, niin jaksaa sitten valvoa ja ottaa vähän kuvia sitten tähtitaivaasta. Tuossa kävin vähän maisemia kattelemassa tuolla rannalla ja just kun meinasin sanoa, että on kyllä paratiisipaikka, ettei ole ihmisiä missä. Ja eikö saman tien vastarannalta kuulu kahden ihmisen ääniä ja siellä kaksi kalastajaa yrittivät ilmeisesti jotain epätoivoisesti saada sieltä. Ei yhtään pölmön näköinen paikka. Luulisin, että täällä kala syö. Nyt jäädään odottamaan pimeyden saapumista ja varmaan pistää pikku nuotiot tuohon pystyyn ja grillataan vielä vähän makkaraa iltaan hiukopalaksi. Kyllä näissä maisemissa kelpaa olla. Ja testailla vähän vehkeitä. No enpä jaksanut istua ja odottaa siellä leirissä. Päätin lähteä kattoo vähän auringonlaskua. Makee. Kyllä täällä rannalla vaan makeet maisemat. Mikähän ihmis tulos? Ulkona on kaunista. Ilta alkaa pimenee aika kivasti. Kohta näkyy täällä, kun päästään vähän kuvailemaan tähtitaivasta. Todella jees. Tätä on odotettu. Tätä on odotettu jo pitkään. No niin, siinä tuli pari tuntia tähtitaivasta kuvailtua ja täytyy toivoa, että niistä joku kuvista onnistu sillä, että pystyy teillekin pikkasen niitä näyttelemään. Että mulla ei ole aikaisempaa kokemusta tähtitaivaan kuvailusta, että saa nähdä mitä tuli aikaiseksi. Kiva touhuu kyllä, että tästä se lähtee. Täytyy tuossa talvella sitten ottaa vähän lisää kuvia. Ja mielenkiintoista touhu kyllä. Joo. Teipä siinä. Mä oon tässä nyt kömpinyt tänne teltasuojiin jo ja tarkoituksena olisi, että vedetään vähän unta kaaliin tässä välillä ja huomenna sitten jatketaan. Ei muuta kuin hyvät työt ja huomiseen.
niin, huomenta. Aamu sarasti sitten ja tulipa nukuttua oikein hyvin. Oikein yllätyin, kuinka makoiset unet tossa. Sitten loppupeleissä kuitenkin sai. Mä olin aluksi vähän skeptinen, että mitähän sitä niinku unta saa täällä näin. Toi yksi ehdoton juttu, mikä pelastaa aina yöunet tämmöisellä tuulisella metsäreissulla, niin korvatulpat. Ne päähän ja ei muuta kuin unta kaaliin, niin ei oo mitään havaintoakaan maailmanmenosta sen jälkeen. Mutta joo, siellä aamu sarastaa pikkuhiljaa ja kello on 7 aamusta. Tässä näin aamukahvit tulille ja sitten sen jälkeen ruven tästä näin pikkuhiljaa pakkailemaan kamoja kasaan ja höpötellään vaikka aamukahvien jälkeen vähän tästä teltasta. Jos jotain kiinnostaa vähän kuulla mielipiteitä tästä. Eipä siinä. Sumpit tulille. Joo, voisikin tässä ihan samalla sitten höpötellä tästä teltasta. Tosissaan tähän sisälle saa kaminan laitettua. Siinä on tommonen kaminan läpivienti tuossa teltassa. Ja sitä en ole päässyt testaamaan vielä, mutta sen verran testasin, että Keestoven XL-versio niin on aika iso tässä tilassa. Sen kun pakkaisi täyteen puita ja täällä olisi aikamoinen sauna sen jälkeen. Saattaa olla vähän turha tehokas tällaisen pikkuteltta. Mutta muutenkin varmaan sellainen titanikamina olisi kaikkein niin kuin parhaimpia vaihtoehtoja varmastikin tällaiseen kevyeseen telttaan. Sitten tämä sisäteltta. Yöllä oli lämpöä semmonen 5-7 plusastetta ja kyllä kun tosta makuupussista tuli ulos, niin se oikein tunsi, että kyllä tää jossain määrin sisällä se jättää semmoista mukavan lämmintä ilmaa. Että ero oli huomattava kyllä. Että tällä pystyisi niinku ihan talvellakin sitten ilmeisesti telttailemaan. Tuuletushan tästä teltasta toimii aika hyvin. Nyt on tietysti viime yönä tuulenvire päässyt käymään aika hyvin tänne, ettei ole niinku kondensaatiota ilmestynyt yhtään mihinkään telttojen pintaan, mikä on todella hyvä. Tässä toki on täällä teltan päällä muutama tommonen tuuletusräppänä, joka saa kätevästi tällaisella kepillä pistetty kiinni ja mielestäni laitoin ne eilen sinne paikoilleen, mutta jostain syystä ilmeisesti lähteneet irti ja tuuletusräppänät menne kiinni. Tässä on 2 ovea nukkumatilasta oikealla ja vasemmalla. Ja tosi hieno juttu, ettei ole pelkästään yhtä ovea. Näkee sitten tästä makuutilasta molempiin suuntiin. Sitten muutamia negatiivisia puolia tästä teltasta, niin on muutamia viitteitä siitä, että ehkä mahdollisesti pikkasen kiireellä tehty tää teltta. Muutamia narunpätkiä roikkuu tuolta saumoista. Vähän epämääräisiä
teltan huippu. Sieltä noin saumauskoodista noin narut tulee aika jännästi esille, että tää ei oo saanut minkäännäköistä suurempaa sadetestiä tää teltta vielä, että vuotaako tää mistään. Paketin mukana tulee saumaussuoja-ainetta, mitä se nyt ikinä onkaan, se kosteuslitkua, mitä kuuluisi laittaa sitten tänne sisäpuolelle. Sitä en oo tehnyt vielä. Sen varmasti jossain kohtaa tuun tekemään, mutta pikkasen saumat repsottaa tuolta. Tätä telttaa vähän pistää venytykseen. Tai asentoonsa niin sanotusti. Pitäis varmaan kotipihalle laittaa tää pystyyn vielä ja suihkuttaa oikein kunnolla vettä siihen päälle, että näkee sitten, että vuotaako jostain. Niin, eipä se sen kummallisempi syväluotaus tästä teltasta nyt ollut tällä kertaa, mutta oikein hyvät unet täällä sisällä sai. Tää reissu ei missään nimessä tulossa vielä päätökseensä. Tässä lähistöllä on semmonen vanha sodanaikainen tulenjohtotorni, niin käydään siellä vielä tän reissun päätteeksi katsomassa vähän maisemia. Törpätään tästä vielä 1 kuppi kahvia ja sitten kamakkasaa ja matkaan. Koneet käyntiin. TVS Leinieltä on unohtanut hattu tänne. No ei vaska. Tuskinpa. Siinähän se tulenjohtotorni nyt sitten nois. Keräs kattoo sisältä vähän miltä näyttää.
Kiivetään tonne ylös kattoo pikkasen. Siinä on ilmeisesti joskus ollut kamiina. Ja nämä reijät tässä näin tuonne yläkertaan niin on päästänyt sitten lämmön siirtymään ihan selkeästi. Ja noissa on ollut ikkunat. Tässä on ilmeisesti miehistö majoittunut sitten. Joo. Olisi kiva tietää tämän historiasta vähän enemmänkin, mutta ei nyt äkkiseltään löytänyt Googlesta yhtään mitään järkevää. Pitäisi tietää on paikka, mistä sitä etsiä. Varmasti sitä löytyy jostain. No niin, mä päättelen tämän videon tähän kohtaan ja se oli tämmönen reissu tällä kertaa ja tehdään ensi kerralla taas jotain ihan toisenlaista reissua ja kiitoksia kun olit mukana ja nähdään sitten ensi videossa. Se on moro!